tasa yksi. Onna se tuolta yhden. Lopetettu. Täällä mennään yhden. Ah, siellä on viimeinen tosta porukka. Eiku kaksi nyt. Kyllähän. Rally point mark for you. Kaks on sit tuolla vähän kauan. Downit. Sen kivellä viekin. No joo. Näin. Sitten tos on kaks. Tos. Naaman ees. No tope. Hyvä huuto. Tulee kuskees. Tos on yksi. Joo, mä sain yhden pois, sieltä tuli vielä. Sen kaveri on ilmoittanut. Tuolla yläkerrassa oli vielä toinen. Mä en näe, vittu kun äänet! Nää vitun äänet! Se kuuluu muuten, että se tulee tuolta kaasun kautta, herra jumala! Voi vittu! Joo. Yks äijä vastas. Mulla on nyt karkki. Koitapa ottaa olalle. Tehdään kolme. Wow, ei ihan quickscopea vedä tämän kanssa. Tähtäinkin on mun mielestä jotenkin ihan paska vittu. On joo. Mulla on auto tuolla parukkaa tuolla kaupalla. Mikähän se on täällä mentäs? En mä tiedä. Sinne ilmaa. Ahota täällä on porukkaa. Leijuu kyllä. Со всех сторон, твари, как обычно. Hyppä sun työ, äijä, kato. Niin kuin sanoit. Nyt on downissa ja kaasus. Ja... Osa tu... Niputetaan sitä selästä. Käs kämpäs. Loadoutillakin on ihan.
morjes mitä. Enemies right there. Kun se kuoli siihen. Complete box. Joo. Toinenkin. Tulee lisääkin vielä näköjään. Mä heitän näin sulla. Tos noin. Tää on mukla ohi kuulaa kaamelit. Ei vittu, tähän tuli taas tähän taloon, ei. Да иди ты нахуй, чё за хуйня? Ja sen tuota suurestaan. Niin tää kaveri tos pitää tuolla talossa. Sieltä tohon nää tukan korot. Sen kaveri ottaa. Loadoutilla on muuta. Supply box ready for pickup. Mr. Enemy UAV active. Get to the new safe zone. Tää tulee yksi. Tulee tiimi selkään. Joo. No, jumalauta. Tää kun täällä joka kapoilla. Mitä tiimi yli? Millä tätä pitää? Ei vittu, mä en ehdi ottaa sitä. Oli saatana. Mitä haulit on ammuksi? Se olis ihan vittu. Ei, mulla on riflen kaulut siinä, kun mulla ei ammuksia lainkaan. Mulla. 25 still remain in the AO. Mitä rahat? Tuon loidaan. Nyt ketä yritti ampuu. Tääs on. Jos ei saa tolleen, ei herää. Kuoli siihen. Näköjään. No niin, hyvä, että toi on takaa. Jep. Anyone got shotgun ammo?
Sä hei, vittu saada ilmaiset selfit tossa kaupassa. Contract is settled. Good work. Understand. Tulee alas tänne päin. Aha. Tässä. Kyllä on mennyt pois. Siinä on hyvä meitä tässä usein. Nyt down. Siellä on siellä täys tiimi tuolla. Mun vieressä olisi jo. Missä? Nyt se elästää se on. Joo, ne on tuolla talossa sisällä kaikki loput. Jatkaa tolla se niin. Joo. Jaa, me yksi jäljellä näin. Vitun raaka tähtäin jätkällä tossa. Tuo mulla ei näy noa pingitkään jostain syystä. Targets. Oh, I hit the button. Okay.